Lunta on tullut aika paljon. Kohta te näette paremmin, kun päästään tuohon valoon. Mut on sitä aika hyvin tullut. Nyt ei pitäisi enää ruohoa näkyä. Joo. Ehkä nyt sitä toivovat sitten saavat sen valkoisen joulun. Ainakin siltä vielä näyttää. Tuo on tässä vielä parisen viikkoa aikaa. Että tää kaikki sulaa pois. Joo. Kivan näköistä se nyt on vielä, joo. Nyt sitten saisi tulla kyllä pakkaset, mutta en tiedä yhtään noita säätietoja sen enempää lukenut, että tai katsonut, että miksikä tää muuttuu sitten. Harmi, kun tässä ei ole mitään valoa, mitään lediä, mikä näyttäisi teille vähän enemmän täällä pimeässä. Kun mä tällä tavalla esimerkiksi tähän nyt osoitan, niin se näyttää ihan täysin mustalta. Mutta mä veikkaan, että kun mä katson koneella tän, niin tää saattaa kuitenkin jotain valkoista näkyä. Se on taloyhtiö joulukuusi. On kivan näköinen. Eikö ole? Se mikä tuossa on tuossa puhelimessa, niin parempaa kuin tässä nyt tuossa Osmossa, niin on tietenkin se, että se on hämärässä ja pimeällä, niin se näyttää heti niinku enemmän. Mut mä vähän veikkaan, että näytön ominaisuudet ei ole niin hyviä kuin puhelimissa on. No, kohta nähdään, kun otetaan tää koneella sitten tää video esiin. Ja tosiaan niin ensimmäistä kertaa täällä nyt taidan kuvata pimeässä. En ole ehkä ihan varma. Kun mulla niitä jotain testivideoita on ihan sieltä silloin joskus, kun mä tän sain tän kameran käyttöön, niin silloin otin jotain testejä, mutta mä en nyt muista yhtään, että minkälaista jälkeä se tuotti. Tässäkin on kivan näköisiä nää kuuset, mitä meillä on tässä mun etupihalla. Että se ei niinku tämän mukaan nyt näytä mitään, mutta siinä on lunta hyvin kivasti satanut kuusen päälle. Joo. Kyllä mä tietty voisin ottaa puhelimen salaman tähän käyttöön, mutta mun on nyt toinen käsi varattu WC-toilet paperille. Niin. Eipä ole sekään vapaana. Joo, mä oon tässä nyt, niin lopetellaan tähän. Ja näin mä olen kotona. En oo vielä kattonut sitä, että näkyykö lumi siellä pimeessä, mutta mä olen iltapalalla. Tässä on mun iltapala, siinä on riisipiirakkaa, juustoa ja oliko toi palkan makkaraa? Kyllä se varmaan menee ihan kivasti tossa. Sitä ennen mä kyllä vähän lusikoin tuommoista rahkaa. Meni vähän väärinpäin, mutta kun mä lusikoin sitä, niin mä tajusin, että mulla on vähän niinku nälkä, niin sitten siksi tuollaista. Mitä mä katson tuolla hetkellä, niin tää on tää lakka.
Koh, ja se on tehnyt semmoisen pelivideon, semmoinen kuin Pappu, Poppu Playtime. Ja mun on pitää katsoa toi, koska Jampu, Jami, 7-vuotias kidi, niin se on laittanut mulle, että mun täytyy ehdottomasti katsoa toi video. Ja mä en ole vielä katsonut sitä kunnolla. Mä katsoin sitä silloin, kun se lähetti sen linkin viikko pari sitten. Ja tota, mä en sitten ihan loppuun kattonut, ja nyt mä ajattelin katsoa sen tässä samalla loppuun, niin sit mä tiedän kaikki ne vitsit, mitä Jami heittelee vielä mulle, niin mä ainakin tajusin yhden vitsin, mitä mä en ollut vielä nähnyt. Mä tajusin sen, kun se sanoo sitä, että mä haluan mun erorahat. Ja mä ihmettelin, mitä ihmettä se jätkä oikein pölöttelee, kun se, kun mä olin Hyvinkäällä, niin se oli kyllä huvittavaa, sillä se vaan heitti yksikössä, mä haluan herraat. Mä en tajunnut, että se heitti sen tästä videosta just, että se leikki tota lakon vitsiä, mitä se tossa pelivideolla niin kuin hoki yhdessä vaiheessa, niin okei, joo, nyt mä tiedän sen sitten, että se on tosta videosta justiin. Harmi, että mä en ollut kattonut sitä silloin, mutta oikeastaan se vitsi oli hauskempi silloin, kun sitä ei tosiaan tiennyt, mistä se tuli, koska me oltiin vaan silleen, että joo. Nyt 7-vuotias huutaa jotain erorahoja, että mistä se on semmosia kuullut, mutta joo. No totta kai lakolta, ilman muuta. Joo, mutta hauskahan toi peli näyttää olevan, kun Jami dikkaa noista pelihahmoista tosi paljon, niin se on tommonen pelottelu tai kauhu. En mä usko, että niinku toi niinku kauhupeli sinällään on, mutta tommonen vähän niinku pelottelupeli varmaan. Siinä on tommosia pusleja ja kaikkea. Niin. Joo. Skidit dikkaa noista. Nessu huutelee tuolla noin pitkin poikin. Se sai justi äsken uutta ruokaa tohon ja se on ilmeisesti vaan iloinen, kun se nyt pääsee ravaamaan. Mä avasin vähäksi aikaa. Parvekkeen ovenkin, että se pääsee ulos ja nyt se siinä haistelee tota mun piirakkaan. Se ei kuitenkaan halua syödä noita. Mä en ihan turhaa yritän edes antaa, mä tiedän, että se ei syö. On se varmaan halus kyllä makkara. Haluatko makkara? Annetaan sille makkara, se haluu makkara. Nessu saa makkara silloin, kun Nessu makkaran haluaa ja pyytää. Nythän se ei sitä pyytänyt, mutta se saa makkara. Mulla on Nessulle, se tykkää tästä ohut keittokinkusta kotimainen, niin tota, mä sille silloin tällöin, en tietenkään koko ajan kun näissä on suolaa, mutta niin kuin silloin tällöin saa herkkuja. Kyllähän nyt kissallakin pitää herkkuja olla, ei sen tarvitse kaiken olla aina niin terveellistä myöskään kissalle, kun se syö. Tällä lailla niillä on kieli. Joo. No niin. No näin on. Nessu saa. Aina kun mä laitan sille näitä, niin se pitää tälleen kääntää näin, ettei se mene lattia. Kun nää on niin ohuita, se ei saa sitä siitä lattiasta muuten irti. Tällä tavalla näin. Joo, makkara. Nyt jotenkin näette sitten, kun se kissa vetää naamionsa. Maistuuko? Hyvä. Noin, hyvä. Siinä kauan kissalla nokka tuhise, kun se kaksi tuommoista kinkkumakkaraa syö naamioonsa. Noin. Sinne meni. Sä söit ne jo. No ei niitä kukaan vienyt, sä söit ne jo. Ei siinä enää mitään oo. No niin. Ei. Niin, kuka, mihin makkarat meni? Mihin ne meni?
Kuka vei makkaraa? On se kyllä elukka. On se kyllä elukka. Pääsiköhän mäkin nyt syömään näitä, niin on sen verran jäähtyneet. Huomenna olisi sitten edes, no en tiedä onko huomenna kuitenkaan, kun tässä on nyt taas tää viikonloppu venynyt ihmeellisesti, niin on pitäisi sonne mun äidille mennä siivoamaan, tai no ei mun pitäis. Mä olen vaan luvannut sille, että se saa multa joululahjaksi se, että mä kuuraan vessan siellä ihan täysin, seinät ja kaikki, niin kun se tupakoi sisällä, niin siellä on sitten sen näköistäkin, niin pitää välillä sitä kämppää käydä kuuraamassa. Ja voi olla, että mä siinä samalla sitten, kun mä sen vessan siinä laitan, niin sit laitan samalla keittiö. Mutta en tiedä, mä en tiedä, onko se huomenna. Se on huomenna, mutta ensi viikolla viimeistään, että se pitää olla viikko ennen joulua kuitenkin kaikki siellä kondiksessa. Kun siellä nyt joulu vietetään niin kuin aina. Mutta joo, mä rupean nyt syömään. Syömään, eli täältä. Tähän.